Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. Oh, Iris. No, terve. Oletko karottanut jotain? Mitä vittua? Oh, voi hyvä luo, mistä tää löytyy? Mistä tää löytyy? Ei vittu! On koko päivän niin paskana, ettei mitään rajaa. Ah. No mut sit se löyty. Onneks. Kai sä ymmärrät, että tää joka tapauksessa menee tää video kanavalle. Onneks täällä on vielä hyviä tyyppejä jäljellä. Joo. Niinku toivotaan. Joo, no eiks nyt ole riittää? Ei. Kyllä mun mielestä sä oot velkaa vähentää sen, että sä kiität esimerkiksi tätä löytäjää. Kiitoksia ihan sikana. Kuka ikinä mistä sä löysitkin, niin kiitos, että toit sen takaisin meille. Nytkö tää riittää? Kiitos. Love is in the air, when the day is nearly done.